Morjes. Ei ollut viimeinen video, viime video. Tulin sen verran. Täydellistä leimikkoa vastaan, ettei kehdannut jättää tästä videoa tekemättä. Eikä se nyt viimeinen video. Ehkä nyt vähän tuli ylireagoitu siihen, että kyllä nyt näitä näköjään, kun näitä herkkupalasia tulee vastaan, niin pakko näistä nuo videot, kun ei tämmösiä vastaan tuu paljon. Vaikka nyt on ollut kyllä tosi hyviä leimikoita, ei nyt voi sitäkään sanoa. Ja tuurikaveri oli jättänyt vielä tämmösen varmaan leimikon parhaimman paikan tähän jäljelle. Tässä ei nyt enää paljon ole, että täällä tulee tällainen hyvin aamutuimaa valmiiksi. Mutta. Ja seuraavat pitäisi olla kans ilmeisesti aika hyviä. Ja. Joo, tosiaan siihen lopettamispäätökseen, niin tuli semmonen pieni taatuma vaiheet, ei nyt oikein napannu, mutta nyt kun sit tässä muutamia päiviä meni ja tossa oli sit yksi tonttityömaa tuossa välissä, siellä oli kaksi metsuri jeesaamas pahimmissa puissa ja niitä oli varmaan se, olisiko niitä varmaan ollut 20-30, no varmaan parikymmentä isoa koivua ja sähkölinjaa oli ja oli taloa ja vähän istutuksia ja kaikkia tällaisia. Olisinkohan varmaan tunni ehtinyt tekemään, kun no se oli itse asiassa viime viikon, eipäs kun tämän viikon maanantai se oli, kun sitä alettiin tekemään ja. Ensimmäisen tunnin jälkeen niin mä kaadoin ensimmäisen koivun sähkölinjalle, mutta ei mennyt kylläkään poikki, että oli sen verran vanha ja venyvä linja, että kaikki säilyi ehjän. Ja olisiko pojilla ollut toisiksi viimeinen vai kolmanneksi viimeinen puu, kun ne kaato. Osu vähän latva. Latva osu sähkölinjaa, mutta ei sekään mennyt vielä poikki. Se onnistui kyllä tosi hyvin se leimikko joka suhteessa, vaikka se oli nyt vähän haastavaa. Sitten oli vielä pirun kauhean myrsky, mikä alkuviikosta, tai no ei nyt myrsky, mutta semmosia tuulepuuskia, ettei oikein tiennyt, että koska se tuuli nappaa niihin puittelatvoihin, että se lähtee sitten kyllä tasatarkkaan sinne päin, mihin se tuuli sitä vie. Oli pojilla aika tekeminen, kun ne niiden liinojen kanssa ja kaikkien kanssa. Siitä olisi tarvinnut ottaa kyllä video, mutta se olisi, no itse asiassa silloin kun mä se puu siihen langalla kaadoinkin, niin kyllä mä siinä metsurilla sanoinkin, että just tämmöisestä olisi tarvinnut ottaa video, niin siitä olisi saanut vähän jotain mielikuvaa, millaisilta ne työmaat näyttää, kun ne on vähän haastavia. Tuo oli kyllä tosi pätevät metsurit, että ei tarvinnut paljon miettiä, että ne hoisi omat hommat ja itse hoisi omat hommat. Ainoa vaan, että ehkä siinä ei kaikki turvallisuusmääräykset siinä alus ehkä tullut täyteen, että oltiin ehkä vähän liian liki toisiamme. Ja sitten oli pari sellaista puuta, että oli niin karvasi oksi, että ei olisi varmaan saanut moto tehtyä, mutta siihen olisi mennyt puoli tuntia, kun olisi napsutellut niitä
oksia siitä poikki. Semmosia normaaleja, niin sanottuja pihapuita, että ei oo 100 vuoteen koskettu, että annetaan kasvaa siinä hienona maisemapuuna, ja sitten kun ei aurinko enää paista edes risukasaan, niin toi, sit halutaan se pois. Semmosia oli siellä muutama. Siinä on pystykuivapuidasto. Vähän reunaa, niin se ei oo sit tohon seuraavien kasojen edes. Maanantaina tämä koneen huolto. Huolto, että saa vihdoin ja viime nuo valopaneelinkin tuohon perkulla. Siinä oli juureniskaan. Lisävalot toimimaan, kun nyt alkaa ole jonkin verran pimeä. Ei se vielä millään tavalla nykypäivän valoilla ihan mahtavasti tulisi toimeen näilläkin valoilla. Ei mitään syytä huoleen, mutta ei sitä valoa koskaan liikaa ole, niin siinä mielessä ihan. Ja nyt kun tietää, että muutama viikko mennään eteenpäin, niin sitä vettä alkaa tulemaan. Täällä on nyt muutama aamu ollut sellainen, että ollut nyt melkein oikeastaan nollapuolella ja oikeastaan vähän niin kuin pakkasellakin, että ollut auto. Autoikkuna jääs, kun on lähtenyt töistä tai tuo lähtenyt töihin. Et aika koleita aamuja kyllä ollut. Sitten tarvitsisi opetella toi webastokäyttö. Se on nyt mä en tiedä mikä idea tuossa webastossa on. Se on nyt jotenkin niin japaniaikainen, että tuo en ymmärrä kyllä hevo persettäkään, millaista käytetään. Saatana joka nappulaa, kun painat, niin ei tarvii oikein melkein elämäni niin ensimmäisen kerran lukea käyttöohjeet, jos siellä sattuu Suomeen olemaan. Epäilen kyllä vähän, että siellä on tai saatana Saksaa ja Kiinat ja kaikki muut kielet löytyy. Varmaan Pohjois-Koreaakin on ennenpää kuin Suomeen, että se on varmaan tosi käytännöllinen jossain helvetin Pohjois-Koreassakin joku. No, en tiedä onko missään Pohjois-Korean kieltä. Mut jotain vinku-intiaanikieltä. Siellä nyt kuitenkin joka ohjekirjassa löytyy. Tarvii sitä oikein ruveta kattelemaan. Vaikkakin mä kyllä tuon. Vähän meinasin, että jos tohon nyt sais toimimaan se puhelimella. Puhelimelta on webasto ajastukset, mutta ei se nyt mikään iso operaatio. Mä en tiedä, sillä se nyt ilmeisesti on, että se vaan aktivoidaan ja se on 100 vuosi vai mitä se sit maksaa. Jos sen nyt kauhean paljon on väärin päätä. Silloin. Pieni palanen pois, kun täällä on tuommoista pientä. Pientä väriä tuossa tyvessä, ja sitten kun otat sentti pois, niin sitten katsot, että eihän siinä yhtään mitään lahovikaa olekaan. Sitten kun otat taas toisesta, niin esimerkiksi tossakin nyt on väriä, mutta se ei ole sitten taas laho, että se on vaan ei ole laho, ja sitten on puimassa sitä lahokasaa. Äly hoi, älä jätä. Äly nyt on jättänyt jo aikoin sitten. Millä senkin takaisin saa tänä tässä vaiheessa. Tää tulee pitkää tukkii paljon. Siitä ei moni autoilija ilmeisesti tykkää kauhean paljon tosta. Tai mä ainakin johonkin kärryyn. Se ilmeisesti sopii pirun huonosti. Huonosti, että mutta täällä mä olen ainakin tehnyt sitä paljon, että täältä ajaa kyllä oma auto, että katsotaan kuinka paljon johtaja itse. Tai no se nyt ei ole koskaan kyllä meltonnut, mutta
tota, tota. Joo, ja juu, tosta hälytyksestä tuli heti mieleen toi rasvari, automaattirasvari, mikä tässä on, niin se on kerran viikkoa, kun se tarvii täyttää. Se tuuppaa nyt sitä rasvaa aivan jumalattomat määrät. Siis toi ui toi tota, nosturi tossa rasvassa. Harvennuksia, kun ollaan tossa muutamia tehty, niin on nuo ikkunat järkyttävässä kunnossa, kun sitä vaseliini on aivan joka paikassa. Et nyt sitä tuolla huollossa sit maanantain sitä nyt säädettä. Olis se nyt itsekin saanut säädettyä. Mutta samalla se nyt sit menee, kun se nyt on maanantain. Mut on kyllä, en tiedä millään jo. Onko se joku standardi, mihin se säädetään siellä? Millain se säädetään sieltä, kun se tulee valmiikset? Mut ei sitä nyt kyllä noin jumalaton määrää tarvi. Ei kyllä ainakaan tapit kulu ton rasvamäärään. Se on vähän niinku koura rasvais tunnin välein. Se on sitä se kulutustaso tuossa nosturis nyt tällä hetkellä. Aivan paljon ylimääräistä, tai niin tosi paljon liikaa. Ja se ei oo kauhean... No jumalauta, kun tuli kivi. Ei oo kauhean miellyttävä satana rasva ämpäri kanssa. Tuossa menee pieni tuuppaus kerralla sen satana säiliöön. Ja tarvii siihen laittaa siihen rasvausletkuukin. Siihen tarvii laittaa semmonen ilmausruuvi, mistä sieltä saa ilmat pois sitä, niin piru vaikea, että saa sitä liitit sopimaan tai menemään siihen, kun siellä on paine siellä letkussa. Tarvii tuossa nyt maanantai melkein, kun se kone on siellä huollossa, niin käydä ulasooris sellainen laitattavassa. Katsotaan, tuunko mä ensi viikolla ajokoneella ajamaan tän. Tässä alkaa olemaan ajoa aika paljon ajokoneelle. Tässä on nyt ollut sen verran hyviä leimikoita, että ollaan nyt uurikaverin kanssa saatu kyllä aika pitkä kaula nyt ajokoneeseen. Että tota, jompikumpi nyt sitten menee ensi viikolla jeesaamaan vähäksi aikaa. Tuossa on nyt vakkarikone, niin se on siellä risuajos pojat vielä. Tota, katsotaan niin kuinka kauan niitä risuja nyt siellä riittää vielä. Toivotaan nyt, että alkaisi pian tulemaan, että normalisoitu sitä tilanneet. Täältä tulee varmaan tähän leimikon alkuun, olisiko 300 metriä tähän leimikon alkuun, ja sitten on pitkämallinen kuvio vielä tonne. Tulee kyllä jonkin verran matkaa tonne leimikon päähän, vaikka se on isoin komia tukki on kyllä, mut latoo kyllä kuorma nopeasti, mut menee kyllä suurin osa aika varmasti tohon ajamiseen. Tässä on nyt, onko tässä nyt sit vielä 2-3 leimikkoa, että päästään suoraan ajamalla. Siinä on pieni mutka, niin otetaan pieni palanen pois, niin saa tukkiin. Pieniä välimatkoja, niin päästään noit hiekkateit pitkin ajamalla. Ajamalla säästyy lavettikuljetuksilta, siitä säästyy sitten taas paljolta, kun tää on aika pitkällä sitten taas tuolta pelipaikalta, missä meidän lavetti pääsääntöisesti niin kuin aina on. Et tota, tietysti meillä on täällä päin nyt paljon muutenkin koneita, että jos sattuu hyvä tuuri väliin, niin saadaan samaan aikaan, jos tänne tulisi. Moni muukin siirrettyy, mutta tota, onneksi ne menee näin välille, toi saadaan monta leimikkoa.
Monta leimikkoa täältä päin hakattiin. Sanotaan, että puhutaan muutamista. Ehkä 3000 mottia, mitä nyt saadaan tehdä ilman lavettia. Nyt on oikealla puolella, niin tosta saa vielä 2 kuusta puida tähän kasaan. Joku sanoi, että mitä vähemmän peruuttelee motopäästä, se on aina se parempi. Mutta en mä tiedä, mä oon vähän sillä linjalla, että toi, et sä siinä mitään häviä, jos sä sä muutama kerran peruuttelet silloin tällöin. Sä saat vaan... Tietysti ei... Jos joka tapauksessa tulee hyvä kokoisia kasoja niinku tämmöisestäkin leimikosta, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Mutta siinä on sit aina vähän semmoinen, että sä saat mahtua sit seuraavaan paikkaan taas ihan... Jos on semmosia, se riippuu niin paljon tilanteesta, millaista sit kattoakin aina. En tiedä millain muilla motokuskeille tai firmoissa on käytäntö teräketjuja kuluvuudesta. Onko, terotetaanko itse leimikolla, jos sattuu vähän mirhaseen kiveen, vai terotetaanko niin kauan kuin sitä ketjua pystyy terottaa ja sen jälkeen vasta hallis koneella, vai onko terotuspalvelu, että kerätään 2-3-4 viikkoa ketju ja sitten tulee firma ja hakee terotukseen, vai millään jonne. Meillä on onneksi sellainen systeemi, että meillä on terotuspalvelu, että hakee, en nyt muista missä puulaakista oli tää kyseinen terotuspalvelu. Et siinä mielessä tää nyt vähän muuttuu, kun meillä tuli nää eri laipat ja ketjut näihin koneisiin, niin meillä on nyt 2 koneessa pitemmät laipat ja sitten tietysti eri ketjut, mitä normaalit noin koneet käyttää. Et siellä on nyt sitten, onko siellä nyt 4 vai 5 eri laippamallia. Tietysti harvennuskoneissa on nyt tietysti pienemmät laipat ja ketjut, mutta johtajalta tuossa viime viikolla sanoi, että jos tulee jotain harvennuksia, että on vähän isompia, niin jos tilaisit näihin nyt vähän lyhkäisempiä laippoja, vähänkin kivikkoa sattuu olemaan, niin se on vähän hankala tuolla pitkä laipa kanssa. Tai ei se nyt hankalaa, mutta osuu vaan niin virusti mielellään kiveeseen. Ja sitten jos kuitenkin harvennusleimikko on, niin se nyt ei pääsääntöisesti kauhean iso ole. Vaikka tietysti tällä koneella se nyt saisi olla periaatteessa viimeinen harvennus. Mutta välillä on sitten niitä aikoja, koitetaan mahdollisimman vähän sitä tukkia tehdä, että jos on tukkikiintiöt täynnä, niin sitten joudutaan tekemään pienikkuista harvennuksia, niin niissä se olisi sitten paljon parempi. Mut ne nyt on tilattu. Toivottavasti se on kyllä kans semmonen luuppaa kans, että se muistaa väliin 5 minuuttia, mitä sanot, ja väliin se saattaa muistaa hyvinkin. Mut enpä sitä muista minäkään yhtään se paremmin. Sen on pakko olla, on meni kyllä kun sulaa voisin. Se oli vaan. Se oli selvä laho, joo.
se laho loppui niinku lyhyen. Kyllä se nopeasti kyllä täällä päin loppuu, tai tässä leimikolla. Välillä se saattaa mennä, sä joudut pätkimään se neljäkin laholumppia. Laholumppia ennen kuin se laho loppuu, mutta täällä se on aika lailla niin kuin se on loppunut siihen yhteen, maksimissaan kahteen lumppaukseen. Tota, ojavarret on tietysti yksi semmoinen, mihin niin siinä on niin, mutta niin mutkainen lappa. Sitten kun tää koura on sen verran pitkä, niin se ei kauhean isoa mutkaa vaadi tällä kouralla, että se rupee etuterä syömään sitä puuta siitä edestä, että sitä on vähän vaikea saada menee läpi. Koivu on varsinkin aika haastava tällä kouralla tehdään. Edellinen leimikko, sieltä tuli tosi paljon koivu, että siinä oli vaan se ongelma, että tota, se oli niin jumalattoman laho, että sieltä ei tukkii pystynyt paljon tekemään. Nykypäivä koivu tukki laadulle. Tota, oli pitkää suoraa tyveä kyllä, mut se ei paljon siitä sit auta, jos on tyvilahoa, niin muuten olisi tullut varmaan kymmeniä motteja, olisi varmaan, ei paljon sellaisia leimikoita ole, että missä on täällä päin suoraan hienoa koivua, mutta se oli kyllä harmi, että sieltä tuli niin paljon sitä lahoa. Tartti sit vaan surkeasti sit vaan vetää sitä kuidukset. Ei siinä oikein nykypäivän muutakaan sit voi. Vihreät meinaa, tai teki puoluekokouksessa, että ne hyväksyis höpöheinäpolttelu. Höpöheinäpolttelu, eli suomeksi sanottu kannabis. Ja tota, no niinku suurin osa nyt varmaan senkin tietää, niin suurimmaksi osaksi niistä pöhöveleistä ne asuu Helsingissä. Ja sitä höpöheinä imeskelijää, kun kattelee niinku tollain katuperspektiivistä, niin tuota, kyllä niitä pussihousut siellä erottaa, kun ne vetää rasta päässä, siellä kuuntelee sitä joikaamista. Tota, joo. Sanotaan, että jos muut kysytään, niin ei todellakaan. Se on vähän niinku veteen piirretty viiva, että sen kun me, no on siitä varmasti jo lääkekannabista ja mitä kaikki juttuja on, mutta onko, meneekö se sitten sillä lailla, että joka tapauksessa se, tota, sitä käytetään väärin ja sitten tulee taas se sukupolvi, että tota, sitä ruvetaan vetää 13-14-vuotiaasta asti ja sitten on vintti niin sekaisin 20-25-vuotiaan jo, että tota, tulee kaikki mahdolliset lieveilmiöt sen mukaan. Vittu, siinä oli pieni. Tuo pois tosta. Ei tuu raakki. Niin niitä lieveilmiöt. Aika paljon noita dokumentteja tuo kuunnellut näistä
huume ongelma jutuista ja yleensä se on alkanut kannabiksesta. En kyllä millään tavalla voi. No, onneksi siihen nyt ei yksikään muu hallituspuolue lähtenyt mukaan ja tuskin tulee lähtemäänkään. Antaa nyt tuolla isossa maailmassa tehdä ne virheet ja katsoa, mikä on homma nimi. Eikö se Colorados vai varmaan jo monessa muussakin maassa, Hollanti nyt tietysti yksi mukaan lukien. Nimi. Mutta antaa nyt itse katsoa, millainen homma toimii. Kyllä siinä valtio saisi tietysti verotuloja, mutta kuinka paljon se sitten taas ne lieveilmiöt vie niitä verotuloja. Sairaanhoitopiirit sun muutet. Siinä tarvii muistaa myös se. Ja on varmasti, jos ruvetaan näistä lieveilmiöistä puhumaan, niin en mä nyt sitä sano. On niitä juoppoja joka paikka täynnä. Ja yhtä paljon se sitten tarttis kieltää viinajuontikin. Se nyt ei ole vielä kriminalisoitu, sitä nyt kieltolojen aikaa koitettiin ja alkot niska sitä toi sit niin paljon, että sai vähän niinku rahaa. Millaista tää nyt sanot talvisota elokuvasta tämä? Mikäs tää suomalainen näyttelijä niin olikin, ketä kuolikin jo parhaimpia suomalaisia näyttelijöitä. Löis nyt vähän ryssälle nyrkkiä pöytään. Tarttis sama koskis niinku noit vihreitä, tarttis nyt joku järki oltais jutus. Vittu. Anteeksi. No nyt tuli sit kaksi lahoa peräkkäin. Tämmösiä leimikoita kun sais tehdä, niin ei kyllä pysyisi yksikään ajokone perässä. Se olisi kyllä niinku ihan tasatarkkaa varmaan. Mä en ymmärrä sitä. Siitä on nyt jo monta vuotta, kun mä sen omat ennätykseni joskus tein, ja mä en tiedä millain mä oon siihen ennätykseen päässyt, kun mä en oo sen jälkeen päässyt ennen edes liki niinku sitä lukua, että en tiedä mikä siinä voi olla, että mä sen yhden kerran pääsin ennen viitti sanon määrää, kun siitä tulee kuitenkin kauhean. Tai no ei siitä paskamyrskyä tuu, mutta ja löytyy valokuvat siitäkin, jos joku. Tai no, kun ei sano määrää, niin ei voi ketään kyseenalaista. Sitä tuossa monta kertaa miettinyt, kun tulee. Tuo puhutaan 2000-3000 rungosta, että tehdään harvennuksella. Se täytyy sanoa, että itsellä 1000 runkoa harvennuksella tällä koneella, niin se on, sanotaan, että kahden käden sormis voisi sanoa, että on laskettavissa kaikki kerrat. Että mä en, joko mä oon niin helvetin huono ja hidas tekemään harvennuksia, mutta mä veikkaan, että tietysti nyt tää iso kone ja iso koura nyt ei oo kauhean
kauhean hyvät nyt sit siihen juttuun, että tota, tää on niin jumalattoman raskas kouras ja heitellä menemään mukana. Huomaa silti, että polttoainekulutus tämmösen leimikolla tietysti tuntia kohde tai mottia kohde, se nyt tietysti tarvii mitata toi kulutus, mutta kyllä sen huomaa, että sitä puuta tulee tota, tämmöses leimikossa, mutta kyllä sitä polttoainettakin myös menee. Et se on tietysti ihan täysin nyt verrattavissa, ihan tietysti nyt ihan järkikin sen sanoa. Iso puunikulutus tietysti isompaa. On tää kyllä ihan kohtalaisen hyvä leimikko kyllä ajokoneellakin ajaa. Ainoa just se miinus, mistä mä sanoin, että se ajomatka on vähän, mutta tota, tietysti ei niin nykypäivän enää kauheasti ole niitä leimikoita, ettei ajomatkaa. Kyllä sellaiset leimikot niin alkaa aika vähis olemaan, mitkä ihan tievarsin, tai no totta kai nyt niitäkin paljon on, mutta itsellä ajokoneen ennätykset, niin ne on tietysti sellaisesta työmaasta, missä ei ajomatkaa ollut paljon mitään. No Ruotsi aikoin, silloin kun siellä Ruotsissa töissä oli, niin siellä nyt ei tullut ikään oikeastaan katsottua, kuinka paljon sieltä ajoi, mutta varmaan ennätykset vois olla. En tiedä, olisiko ne siellä ruottipuolella vai onko ne. Kyllä ne Suomessa itse asiassa on. Pomarku hujakoille. Tai itse asiassa taitaa olla vielä Kairilasta. Siellä on kyllä jumalaton metsä. Vihreät sanoo, millais ne sanoo. Mitäs metsää se nyt sit on? Aarniometsää. Sellaista se oli. Oli vittu, ja siinä oli toi kuusikin hyviä edes kuin perse, ja se meni nyt sit ihan väärään suuntaan. Vittu. Siinä on kyllä pieni mutka, otetaan se kuidulla pois. Ja joo, sieltä Ruottista yksi hyvä tai hauska juttu sen aikana, että yksi työantaja, niin tota, oltiin tulossa Suomessa käymään viikonloppuun, vai oltiinko me sitten muutama päivä, en muista enää. Ja silta, mikä menee pikatia yli, tää, oliko E4 vai mikä tää iso tie, nyt mikä läpi ruotti painuu, niin tota, siinä oli se sillan yli, niin siinä oli tota kahvila. Ja tota mentiin, se oli aika alkuaikaa, kun se Ruotsissa oltiin. Ensimmäisiä kertoja lähdettiin sieltä lomalle. Niin. Se sanoi, että vittu, kun ei näistä saatana ruuistakaan. Se ei puhunut sanaakaan ruotsia. No ei puhunut minäkään, mutta tota, ei näistä ruuista vittu tiedä, mitä nää on. Perkele, kun kaikki on ollut helvetin ruottimöngerryksellä. Ja toi mä niin on,
Jet pullarit, kun otat, niin lihapullat saat, vai mikä, millain sekin mahdettiin sanoa. Jet pullar. Ja oltiin siinä tiskillä, kun se tätä rupesi melttoomaan. Ja siinä sitten myyjä siinä tiskin takaa, niin vähän vieno hymy, ja se kysyi, että mitä te haluatte syödä. Toinen oli sitten siinä, että mitä helvettiä, puhuuko sä suomea? Sellaan, että joo, ihan sujuvaa suomea puhu. Vähän laitto hymyilyttää, että toi taas tyhmät suomalaiset näyttää omat taitos, kun päästiin Ruottimaalle. Sieltä on kaikkea muutakin kivaa. Kivaa kyllä muistoa, ei sen puoleen. Just niinku se putkareissu, niinku siinä yhdellä videolla. Sitten taas tuo jakkara pois tosta, tai selkätuki. Sieltä on juu kyllä kivoja muistoja. Yhden kerran yksi ruottalainen jörani tuli melttoomaan, että tai no en tiedä mitä melttoisi, kun en sanaakaan puhunut ruotsia. Se ei puhunut sanaakaan Lontoon murret, ja ei se nyt meikäläinenkään häävisti sitä nyt myngertänyt, mutta kuitenkin nyt sillä lailla, että sai itse ymmärrytyksen, mutta se ei puhunut se vanha Hermanni sanaakaan. Ja toi, me ajettiin se pihan läpi, ne kaikki leimiko puut. Ja se varmaan olisi melttos sitä, että tuo melkein yötä päivää siellä koneen pyöri kahta vuorosta. Ei se varmaan kauhean paljon nukkunut, kun siinä kivijalan vierestä ajokoneen kanssa runnottiin menemään ihan koko ajan. Mut eipä siitä sit mitään sen ihmeempää. Aikas meltto, se lähti helvetin kuuseen. Ja yhden kerran katsottiin, että oli kans semmonen vanha kämpän näköinen mökki, ja oli perkuleesti polkupyöriin pihas, ja ajettiin kans siinä kivijalan vierestä varastolle, ja kello kun löi 7 vai 8 aamulla, kun itse oli yövuorossa, niin katsoin, että oho, siellä oli Svenssoni, siinä on mutka. Svenssoni tuo armeija poikii, nukkui, tai todennäköisesti koitti nukkua. En tiedä, nukkuko kuinka monta tuntia yössä, kun jo runnottiin kans ihan kivijalan vierestä. Mut siellä ne Svenssonit nukkui siellä kämpäsen. Toivottavasti oli korvatulpat mukana. Siihen aikaan nyt valot ei ollut tietysti tätä luokkaa, mitä ne on tässä. Kyllä silloin nyt muistaakseni Xenonit oli jo. Mut kyllä nämä LED-valot nyt vie nyt ihan täysin 100-0 voiton. Siinä on mutka. Siinäkin oli. Ja tuleekohan sieltä Ruotsista nyt, mitenköhän siitä nyt vielä kertoilis, vai kertooko sit seuraavaa videoa taas jotain mielenkiintoista. No ehkä se oli laho. Se oli hyvä, kun ensimmäisen kerran meni jostain tupakkiin paikallisesti. Ja ensimmäinen paikka, mihin silloin majoituttiin kerrostaloja, missä oli niitä pelkkiä idän ihmeitä niin sanotusti, niin musulmaaneiksi jotkut kauniisti sanoo. Niin tai rättipää tai mehmetti tai mikä nyt sit vaan, niin
menit ostamaan sit tota tupakkia ja no siellä mä poltin muistaakseni silloin vihreät LM:ää ja no sitä ei sit jostain syystä ollut ja mä ajattelin, että no mä rupeen polttaa sit vihreät Marlboro. Ja sanoin sit tuo Marlboro ja näytin sitä omaakin väriä, kun ei se tajunnut sanakaan. Ja tuo, mä ajattelin, että kyllä se nyt ruottiin tietysti pakko osaa, niin kyllä mä nyt sen verran saisin itteni, että mä nyt ruottiksen sanoja. Ja tai no ei mä siinä ruottiin tarvitse perkeleen paljon puhua, kun sä, jos et ymmärrä vihreä tai Marlboro, niin sit on kyllä tyhmä. Mut tota, joo, niin se rupes täällä idä ihmeen murteella, sä katon joikaamaan sitä. Niin ei jumalauta. Oli ehkä maailmani vaikein tupakiosto, että mä sain sen musulmaani ymmärtämään, mitä tupakkia mä haluan. En sen jälkeen meinaa siinä puulaakis käynyt. Jos siellä olisi joutunut jotain vähänkään isompia ostoksia tekemään, niin tuo siinä olisi mennyt koko päivä tai se olisi todennäköisesti räjäyttänyt koko kuppila taivaan tuuliin, mutta tota... Toi ihan semmonen... En tiedä, tai no tietenkin, että siellä on niitä slummi-alueet nykyään, missä nämä musulmaanit nykyään vallan asustelee, niin... Niin, tietysti siellä tarvitsee olla sellainen kaiffari töiskentä sitä kieltä osaa, kieltä eihän siellä ruottalainen toimeentuu, kun eihän ne nyt mitään ruottia jumalalta osaa. Samahan se on Suomessakin, että eihän ne koulussakin tarvii olla sen saatana monta opettajaa, että tuo tulee Somaliin ja tulee Irakiin ja kaiken maailman kielet, niin opet siinä nyt sit äidinkieltä. Millain helvetillä sä semmoista voit opettaa, kun ei toinen ymmärrä tuo suomeen sanakaan. Ei millään. Se oli ehkä semmoinen yksi mieleenpainuva kohtaaminen näiden hyypijöiden kanssa. Se on muuten elämäni ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun mä olin tuo näiden kameliratsastajien kanssa jutellut. Ei ollut tuonut kotos autoa tullessa, että ei ainakaan yhtään kameli ollut parkkipaikalla. Parkkipaikalla, eikö ne siellä ole vähän niinku arvos kultaa? Jos on oikein vittumainen muija, niin kannattaa käydä myymässä jollekin tota, tai no se taitaa olla sitten taas tuolla eri maissa. Mut siellä maissa, missä nyt kameleet on, niin eiks nyt kauhean arvossa se on, niin kannattaa myydä muija, vaihtaa muija muutamaan kameliin, niin saa jotain hyötyä. Jos on oikee kenkkumainen muija, niin laittaa vaihtoa. Kai siitä muutama kameli saa huonosta. Tai no, tuskin sitä yhtään. Yksikään tota pyramidin rakentaja itsellesi ottaa. Se näistä idän ihmeistä. Polttoaine, hinnat ilmeisesti. Jos mä en ymmärsi oikein, niin me vissiin nyt sit nousee tota, siitä ei oikein otsikoitu millään lailla. Sanokaa, niin jos on väärässä, mutta ymmärsit mä nyt väärin, mutta sillä mä nyt ymmärsin, että ne nousis.
tietää taas ihania aikoja kaikille rekkakuskeille tai rekkafirmoille. Ihan oikeastaan kenellä vaan. Sähköautoa vaan, niin sillä se maailma pelastuu. Siis niitä vaihda 2 vuoden välein niitä sähköautoja, kun oho, akku kestääkin nyt vaan se 10 kilometriä. Tässä nyt ollaan jumalalta kehäkolmosen rampis, että millais tästä nyt meet eteenpäin ja siellä on 16 000 kilometrin jono takana. Sori, akku loppu, ei maha mitään. Haetaan taas aggregaattia ruveta antaa vähän lisähönkään tälle autolle. Joo. Niin mitä? Itse en tuu, tai no ei sitä mihin tää maailma tästä menee, voi 10 vuoden päästä tuo, se on niin kallista ajaa bensalta ja dieselille tuo, joka ainoa automobiilen on sähköauto. Mut epäilen kyllä vahvasti. Ja pelkästään autoharrastajien, moottoripyöräilijöiden ja näitten tuo kannalta ajateltunne. Se on nyt jo varsinkin nämä museoautot ja nämä, niin eikö se muistaakseni mennyt sillä lailla, että sitä verotusta tai jotain siinä tehtiin sillä lailla, että se on nyt tällä hetkellä se kallistuu aivan jumalattomasti. Vinkatkaa nyt tähänkin, jos mä nyt oon ihan hakoteilla, mutta joku semmonen muistikuva mulla olisi ollut. Kuidas tuohon. Kauhean kalliiksi tää tehdään tää eläminen Suomessa. Ihan pelkkä harrastaminen on jo, mikä on joillekin ihmisillä ihan joka päivästä. Rakennellaan autoja ja moottoripyöriä ja kaikki vastaavia, niin harmillista. 2H-rave. Täällä koura kanssa on kyllä välillä niin, kun oikein ärsyttävästi tippuu kivekoloa tuo puu, niin se on kyllä niin vaikea välillä sieltä saa dongittua. Vittu. Katsotaas nyt saadaan. Joo, saa sen nyt sieltä. Sai sen nyt sieltä isomman tappelun. Joo, ei tässä nyt enää montaa minuuttia mene. Tässä leimikossa pääsee ja sitten lähtee ajelemaan siihen seuraavaan. Siinä on vähän tyylenkoa, mutta se nyt siitä saadaan nyt tehtyä. 4-metrinen tukki. Kyllä noita apumittoja. Tää 3/4, kun sais tehdä vähän enemmän eri paksuuksista, niin se auttaisi kyllä niin teijakkaasti asiaa. Joo, tää olisi nyt tämmönen video. Mä en tiedä kuinka paljon mulla on aikaa tuossa, että tila loppuu. En mä nyt tee tämän pitempää video tällä kertaa, mutta tää nyt oli vähän tämmönen pakkorako. Vittu. Ei nyt sit saatana, kun ei luona. Pieni lahopisti, no se lähti siinä sit samalla.
jatketaan taas se kyllä näitä videoita tästä. Sit tulee välillä, voi tulla pitempää paussia, välillä voi tulla fiiliksen mukaan mennään, et ei oo mitään yksi video viikossa tai yksi video kahdessa viikossa, et voi tulla yksi video kuukaudessa tai kaksi video, ei nyt ihan päivästä. Perkuleeko siinä on mutkaa? Joo. Hyvää syksyn jatkoa. Laittakaa vinkkejä ihan mistä vaan. Parannusehdotuksia. Kaikkea mahdollista. Moro!